Keksi, eli eväste, eli cookie, on dataa. Keksi on tekstitiedosto, joka tallentuu käyttäjän väliaikaistiedostoihin, kun hän vierailee sivustolla. Eväste esimerkiksi muistaa, minkä kielen kävijä valitsi sivustolla. Evästeet ja näiden keräämä data voidaan jakaa ensimmäisen, toisen ja kolmannen osapuolen dataksi, riippuen siitä, kuka datan on kerännyt. Ensimmäisen osapuolen data on yrityksen suoraan asiakkailtaan keräämää dataa. Tätä saadaan suoraan yrityksen verkkosivuilta, CRM-järjestelmistä ja verkkomainonnasta. Se on hyvin arvokasta, mutta määrällisesti sitä on usein hyvin vähän. Toisen osapuolen data on kumppaneilta saatua. Se on jollain lailla räätälöity markkinoijan tarpeisiin, kuten esimerkiksi lookalike data. Kolmannen osapuolen datan on kerännyt joku ulkopuolinen taho, kuten mediatalo. Se sisältää tietoja yleisöjen kiinnostusalueista tai demografioista. Datat voidaan jakaa karkeasti kahteen pääluokkaan, deterministiseen eli havaittuun tai ilmoitettuun ja probabilistiseen eli ennusteeseen perustuvaan. Deterministinen data pohjautuu kuluttajasta havaittuihin asioihin. Jos hän esimerkiksi kuluttaa paljon puutarhanhoitosisältöjä, hänen voidaan tunnistaa olevan kiinnostunut puutarhanhoidosta. Jos palveluun täytyy rekisteröityä ja tämän yhteydessä kysytään ikä ja sukupuoli, ovat nämä muuttujat tiedossa. Probabilistisella datalla tarkoitetaan ennustavaa mallinnusta. Kun tiedossa on esimerkiksi osan yleisön sukupuoli ja selailukäyttäytyminen, tilastollisella mallinnuksella pystytään tunnistamaan käyttäytymismalleja, jotka korreloivat tunnetun yleisön kesken. Kolmannen osapuolen datan suhteen on tärkeää kysyä toimittajalta, mistä ja miten data on kerätty ja onko siihen saatu kuluttajan suostumus. GDPR:n voimaantulon myötä datan keräämisen pitää perustua läpinäkyvyyteen ja kuluttajan suostumukseen.